Leirintämatkailukausi on jälleen todenteolla käynnistymässä. Suomen leirintäalueyhdistyksen toiminnanjohtaja Antti Saukkonen, minkälaisin odotuksin uuteen sesonkiin? Nyt näyttää ihan kivalta. Kyllä meillä tälle kesälle on semmoista varovasta kasvua odotettavissa. Mikä ihmisiä kiehtoo leirintämatkailussa? No, perinteisesti leirintämatkailun vahvuuksia ja ne, mitkä kiehtoo, niin on sen majoitusmuodon vapaus, luonnonläheisyys, riippumattomuus. Mutta tänä kesänä varsinkin, niin nyt kun ollaan tätä Suomen 100-vuotisjuhlavuotta viettämässä, niin varmaan tapahtumat tulee vetämään eri puolilla maata. Ihmisiä kaikkialle ja mikäpäs sen parempi tukikohta tapahtumille olisi kuin leirintäalue. Mietitään campingia bisneksenä. Minkälaisia tunnuslukuja voit sieltä tiputella? Kuinka paljon Suomessa liikkuu tällä hetkellä leirintämatkailussa rahaa vuosittain? Karkeasti arvioiden, tai oikeastaan meillä on tutkittua tietoa siitä, että leirintämatkailun liikevaihto on noin 200 miljoonaa euroa vuodessa. Jos siihen lasketaan sitten matkailuajoneuvokauppa päälle, niin se hyvinkin yli kaksinkertaistuu. Yksittäinen leirintämatkailija jättää paikkakunnalle, missä hän majoittuu, niin 90 euroa vuorokaudessa. Ja siitä voi oikeastaan karkeasti laskea, että kuinka monta miljoonaa tai 100 000 se jättää sitten itse paikkakunnalle. Hyvä tietää myöskin kaikkien kuntien päättäjien ketemään.